Hello kaikille katselijoille YouTubessa ja kuuntelijoille äänipalvelussa. Tervetuloa uuden podijakson pariin. Mun nimi on Sinnu, eli Sinni-Sofia Savola. Ja tänään mä oon saanut mun kanssa keskusteluvieraaksi Ilona Rauhalan. Tervetuloa. Kiitos tosi paljon. Ihanaa, että pääsit tulemaan keskustelemaan mun kanssa. Mä halusin kutsua sut keskusteleen itsetuntemuksesta, itseluottamuksesta ja oikeastaan myös keskusteluista, koska sä oot kirjoittanut siitä juuri kirjan. Keskustelemisesta, mutta lyhyesti ensin, sä oot psykologi, valmentaja, kouluttaja, podcastaja vai tubettaja, mä en tiedä kummaksi sä identifioit itsesi, onko se jotain muuta, mitä sä haluat kertoa tähän alkuun? No joo, eli mähän on erikoistunut ylimmän johdon valmentamiseen, eli sana coaching on semmoinen, niin kuin mä käytän itsestäni termiä executive coach, että se on se, mitä mä teen niin kuin päätyökseni, mutta että tämä valmentamisen digitalisoituminen ja siinä niin kuin mukana oleminen, niin se on mun sydäntä lähellä ja niin kuin työskentelen paljon sit myöskin sen parissa, että miten näitä hyviä itsetuntemuksen ja näitä psykologista tietoa ja ymmärrystä sit voidaan soveltaa työelämässä mahdollisimman tehokkaasti, mutta titteleille nyt on niin paljon merkitystä kuitenkaan. Se on hyvin sanottu. mä mietin, että niin toi justiin valmennuksen digitalisoiminen, niin teillä on se Paloma Coaching, eikö joo. Näin? Haluatko kertoa vähän siitä alkuun? Joo, meillä on eli tämmöisiä niin kuin digitaalisia palveluita meillä on ihan kuluttajille, periaatteessa kelle tahansa, joka haluaa niin kuin hyvää sisältöä oman itsetuntemuksen syventämiseen. Ja sitten toisaalta meillä on meidän asiakkaille, jotka on esimiehiä ja johtajia, niin tuotetaan jatkuvasti niin kuin uutta sisältöä. Ja sitten meillä on ihmisille, jotka haluaa kehittää juurikin niitä keskustelemisen ja valmentamisen taitoja, eli niitä coachaamisen taitoja, niin sitten meillä on siihen palveluita. Ja näitä me kehitetään tällä hetkellä, ja on tosi mukava koko ajan saada kokemusta siitä, että miten organisaatiot ja toisaalta sit yksilöt hyödyntää niitä, ja sitten niinku ymmärtää nimenomaan sitä, että miten, mikä on se meidän rooli, että minkälainen sisältö niin kuin palvelee siinä oppimisessa kaikista parhaiten, koska digitaalinen sisältöhän ei sinänsä välttämättä niin kuin yksin toimi kaikille, että miten ihmiset sitten niin kuin hyödyntää niitä osana muita tukia, valmennuksia tai vaikkapa just sitä Paloma Developmenttia, niin vaikkapa psykoterapian niin kuin lisänä tai jonkun muun tämmöisen prosessin lisänä. Niinpä. Tuo on tosi mielenkiintoista ja varmaan myös sellaista niin kuin kokeilua, testaamista. Joo, ehdottomasti. Mikä toimii, mikä ei. Joo. Joo. Mä kuuntelin sen jakson sun podcastista tai YouTube-kanavalla, missä olet Anna-Mari Heikkilän kanssa puhuit. Hän on tehnyt, oliko se Väikkärin Minä pystyvyydestä. Mm-hmm. Joo. Se oli mun mielestä jotenkin ihastuttava jakso, ja sitten siitä mä innostuin, että joo, tästähän pitää tehdä jakso sun kanssa, ja siinä te jotenkin tosi monipuolisesti mun mielestä reflektoitte sitä itsetuntemusta ja itsetuntoa, josta mun mielestä tavallaan niistä puhutaan aika kauhean paljon, mutta ei ehkä niinku, mutta siinä oli joku sellainen inhimillinen näkökulma, jota mä halusin itsekin tähän mun bodiin tuoda, että tavallaan, no ensinnäkin lähdetään vaikka siitä, että mikä mennään heti henkilökohtaisuuksiin. Missä? Koska näin, miten mä oon käsittänyt, on niin, että itseluottamus tarkoittaa luottamusta itseen jossain tietyissä asioissa. Joo, se on niin kuin tosi domain-spesifi, eli osa-aluekohtainen, ja se voi niin kuin vaihdella kauheasti eri asioissa. Ja, joo. Kun taas sitten itse tunto on sellainen yleisempi. Niin, se on sellainen niin kuin syvempi kokemus siitä omasta arvosta, oman arvon tunto, joka on sellainen ikään kuin sen olemisen ehkä semmoinen pohjavire, joka voi sitten niin kuin läpileikata vähän kaikkea. Sitä voi olla ehkä vähän vaikeampi sillä tavalla niin kuin kehittää, kun taas itse luottamuksesta sanotaan hyvin selkeästi, että se on niin kuin kehitettävissä oleva. Joo. Voitko sä vielä kertoa, että minkä takia se on vähän vähemmän kehitettävissä se itsetunto versus ja miksi taas itse luottamus on kehitettävissä? No jos mä ajattelen, itse asiassa muuten ennen kuin mä menen tuohon, niin kun sä sanoit, että sun mielestä siinä meidän podcastissa oli joku semmoinen jännä sävy, niin pystytkö sä sanomaan, että mikä se sävy oli siinä, mikä sua puhutteli? Koska sit mä voisin niin kuin ymmärtää sitä, koska useinhan kun näistä asioista puhutaan, niin mehän voidaan niin kuin lähestyä tätä tosi monesta näkökulmasta. Niin sit mä ajattelen, että jos mä tietäisin, että mikä sua siinä niin kuin kosketti, niin sit me voitaisiin vähän niin kuin lähteä sitäkin syventämään. Erittäin hyvä, joo. Pystyn vastata. Joo, okei. Okay.
Joo, siis se oli oikeastaan se, kun mun mielestä Anna-Mari sanoi sille, että mä en itse asiassa tiedä edes, että ajattelenko mä, että itsetuntoa pitäisi jotenkin kehittää. Mm, just, joo. Ja niin kuin tavallaan se, että te puhuitte siinä vähän niin kuin siitä näkökulman vaihtamisesta vaan itseen, tällaisesta toisenlaisesta näkökulmasta niihin myös tavallaan omiin niin kuin heikkouksiin, että okei, että mä en ehkä luota itseen joissain asioissa, tai itse asiassa mä ajattelen itsestäni tosi ikävästi, että miten niihin pitäisi itse asiassa suhtautua, koska tavallaanhan vähän niin kuin jollain tavalla paradoksaalisestikin mun mielestä sellaisesta, että näillä vinkkeillä kehität itsetuntoasi, niin voi tulla niin kuin, ne voi kääntyä itseensä vastaan. Kyllä, ja saada joo. kokemaan vielä niin kuin enemmän huonommuutta, kun ei joo. pystykään niihin asioihin vaikka joo. vaikuttaa. Ja okei, no tuossa tullaan nyt sitten siihen sun kysymykseen. Mä itse en henkilökohtaisesti ole hirveän vahva just kanssakaan tämmöinen niin kuin itsensä kehittämisen suuri puolesta puhuja, koska mä ajattelen samalla tavalla kuin sinä, että se voi vaan just ajatella, että no tässä mä hirveästi kehitän ja koko ajan käyn kursseilla ja koko ajan jotain itsensä kehittämisen ja self-help-kirjoja luen, mutta silti mä pyörin tässä samassa soosissa joidenkin tiettyjen asioiden kanssa. Niin nyt sitten kun sä kysyit, että miten... Niin kuin miksei itse tuntua voisi samalla tavalla kehittää kuin itse luottamusta, niin siinä on tavallaan niin kuin se, että se itseluottamus on, se on enemmänkin semmoinen niin kuin mielen lihas. Se on vähän niin kuin, mä ajattelen sen sillä tavalla, että se on vähän niin kuin elimistössäkin meidän lihaksisto. Että voi olla, että me ei olla erityisen liikunnallisesti lahjakkaita tai motorisia tai jotain, että meillä olisi jotain kauheasti nopeita soluja, mutta jokainen voi kehittää lihaksistoa, eikö niin? Käymällä kävelyllä, nostamalla vähän painavia asioita. Ja se on niin kuin asia, jota voi silti tehdä, vaikka ei koskaan ryhtyisi huippusuoriutujaksi tai kisaamaan tai olisi mitään erityisiä tavoitteita. Mutta sitten taas tavallaan niin kuin itsetunto on sit jotakin semmoista, se on niin paljon syvempää semmoista, niin kuin, ja mä en väitä olevani kauhean hyvä asiantuntija edes siinä, että mitä se itse tunto loppujen lopuksi on, koska sen takia mäkään en ole niin paljon kiinnostunut siitä, kun musta se on aika semmoinen, että siihen ei niin kuin pääse kiinni, niin, koska se niin kuin muodostuu siellä niin paljon semmoisesta, mitä meillä on lapsena tapahtunut ja kaikista semmoisista niin kuin linsseistä, joiden läpi me katsotaan. Niin, että jos me tavallaan yritetään jotenkin yleisesti vaan kehittää itsetuntoa, niin se voi olla, että siinä niin kuin sit vaan seurauksena on depressio. Koska esimerkiksi minä henkilökohtaisesti, niin jos mun pitäisi sanoa, että minkälainen itsetunto mulla on, niin mä kuvaisin itseäni, että mä oon monella tavalla hyvin hauras ihminen. Ja sitten, mutta sitten kun mä oon ymmärtänyt, että mä voin silti tehdä asioita ja mä voin kehittää domain-spesifisti joissain tietyissä asioissa mun itseluottamusta, ja että mä pystyn siihen tavallaan niin kuin auttamaan itseäni, menee ja vaan luottamaan, vaikka tavallaan primaaristi mulla tulee hyvin helposti sellainen, niin kuin, että ne emme varmaan tähän pysty, ei musta nyt varmaan ole mihinkään, niin kuin saaksä kiinni. Joo. Ja jotenkin kun omassa elämässä on niin kuin nähnyt, että siitä huolimatta vaikka se minäkuva tai se tapa tarkastella itseään on aika semmoinen hauras, kriittinen, kaikkea tämän tyyppistä, niin silti on voinut nähdä, että silti mä oon voinut tehdä monia sellaisia asioita, jossa mun itse luottamuskin lähtökohtaisesti on ollut itse asiassa tosi surkea. Ja sitten kun mä oon vaan niinku tehnyt, yrittänyt, kokeillut, hakenut siihen tukea, reflektoinut mistä on, niin se tavallaan on sitten lähtenyt se itseluottamuksen lihas sillä kyseisellä domeenilla kehittymään. Se ei silti tarkoita, että sen siirtovaikutukset kaikille muille elämän osa-alueille olisi niinku jotenkin lineaarinen. Sitten kuitenkin voi olla samaaikaisesti joku elämän osa-alue, missä mä en saa sitä käyttöön, tai mulla saattaa kestää hirveän pitkään saada sitä käyttöön. Niin tämä oli vähän tämmöinen rönsyilevä vastaus. Ei, tuossa oli niin paljon kaikkia hyviä juttuja, mä mietin sitä, että... Mutta itse asiassa toi, mitä sanot, lopuksi päästään siihen mun orientoivaan kysymykseen, niin. Joka ei ehkä enää ole niin orientoiva. Mutta missä domainissa sä koet, että sulla itsellä on hyvä, ja missä sulla on niinku huono itse luottamus, ihan että saadaan konkretiaakin myös toisaalta. No esimerkiksi mulla on hirveän hyvä itseluottamus siinä, kun pitää tehdä käsille jotain asioita. Että mä olisin ollut hyvä, siis musta olisi tullut hyvä räätäli tai käsityö, niin kuin tavallaan, että mummu opetti mua pienenä tekemään niitä. Ja aina kun pitää käsillä tehdä jotain, niin mulla on ihan semmoinen, että joo, totta kai mä onnistun ja yleensä mä onnistunkin. No. Ja sanotaan, käsityöläisyys ei kuitenkaan ollut semmoinen asia, minkä varaan mä halusin laittaa mun elämäni niin kuin ammatillisesti tällaisina aikoina. Mutta siinä mulla on hirveä niin kuin semmoinen terve ja hyvä itseluottamus. Mutta sitten oliko sulla se, että missä mulle... Missä on huono vai niin. Heikompi?
Kyllä mulla kaikkeen esiintymiseen liittyvä on edelleen haastavaa, mutta sen mä sanon, että niin kun sitä näin pitkään nyt tehneenä niin monenlaisissa foorumeissa, niin totta kai se on niin kun parantunut, mutta se on silti tavallaan se ihmisten silmien tarkkailun alla oleminen on sellainen, että en mä siihen edelleenkään ole mitään hirveän isoa itseluottamusta itsestäni löytänyt. Niinpä, joo. Vitsi, toi oli niin... Viltoisuus kuulosti, kun se, niin kun on, niin miten sä ajattelit siitä? Niin. Kummasta. Siis ylipäätänsä, että mä sanoin vaikka nämä kaksi domeenia. Että... Mun mielestä noin hyviä, tosi hyviä esimerkkejä, konkreettisia esimerkkejä, ja tuo esiin ton niinku variaation, mikä siinä itseluottamuksessa voi olla. Ja sitten just sen, että kukaan ei luota itsensä kaikissa asioissa, kukaan ei toisaalta ole kaikissa asioissa epävarma. Et ehkä toi on myös hyvä tarkastella, koska itsellä ainakin meinaa välillä mennä se ajatus, että jos mä ajattelen vaikka, että mä epäonnistun jossain asiassa, sille, tai että mä en tehnyt sitä hyvin tai mä en osaa tarpeeksi hyvin, mikä mulla tulee vaikka nykyisissä töissä, molemmissa töissä tosi usein, niin sitten tavallaan siinä on hyvä muistaa se, koska se fiilis on usein sellainen, että se meinaa viedä niin kuin sut siihen ajatukseen, että tämä on niin kuin kokonaisvaltainen asia. Tai että tämä valtaa mun koko elämän, että itse asiassa musta rupeaa tuntumaan, että se tunne on se, että mä en osaa muutakaan. Mä en ehkä osaa podcasta, mä en ehkä osaa olla mun ystävien kanssa. Se on niin kuin sellainen kokonaisvaltainen, niin tavallaan toi eronteko just siihen, että se ei ole totta se fiilis, vaan se on nyt se tietty domain, että osaa kiinnittää huomiota niihin muihin. Ja sehän on hirveän mielenkiintoista, miten se voi hetkellisesti joku kokemus siis läpileikata aivan kaiken. Mulla oli esimerkki viime viikolla, kun mä olen lähdössä nyt perjantaina matkalle joka kertaa nyt näiden koronajuttujen jälkeen. Niin sitten mä viime viikon tiistaina katsoin, että onko mun passi voimassa. Ja se ei ollut voimassa. Ja mulle iski siis ihan hirveä niin kuin paniikki. Ja se paniikki tuli itse asiassa siitä, että mua hävetti se, että mitä jos en mä pääsen lähtemään ja mä joudun tälle ystävälle, joka siellä Irlannissa mua odottaa, joka on varannut meille taas silloin erilaiset tekemiset, mä joudun sanomaan, että mä en pystykään tulemaan, kun mulla ei ole passivoimassa. Mä rupesin soimaamaan, että Ilona, miten sä voit olla näin tyhmä? Että miten sä voit olla näin tyhmä, että sä et tämmöistä yksinkertaista asiaa niin kun pysty hoitamaan? Että eihän kukaan, eks niin, sun tasoinen ihminen, joka tekee järkeviä töitä, niin mokaa tällaisessa asiassa. Ja sit mä olin niin kuin vum, hetkellisesti, siis tuli niin kuin ihan siis paniikkikohtaus. Joo. Sehän niin kuin kertoo siitä, että miten yhtäkkiä se meidän mieli uskoo niitä meidän omia ajatuksia, ja se voi läpileikata sen koko kokonaisuuden, ennen kuin sit tulee silleen, että niin, no kannattaisiko nyt kuitenkin katsoa, että olisiko se mahdollista. Ja sit mä sain sen passin kuitenkin kahdessa päivässä. Täydellistä. Joo, niinpä. Mutta oli tärkeä käydä siellä. joo, tosi mielenkiintoista. Toi on niin mielenkiintoista, joo. Ja tosta varmaan jotenkin, mä oon itse miettinyt sitä, että millä kaikilla keinoilla ihmiset pääsee noista niin kuin ikään kuin pois, koska ne on niin kokonaisvaltaisia olotiloja. Mutta eihän siihen olekaan mitään yhtä ratkaisua, että miten noista kouppaa itsensä. Niin, ja sitten se, että jos mä ajattelin, niin kun, että no, mulla oli siinä vieressä mun mies, joka sitten osasi mua niin kun rauhoitella siinä, ja usein niin kun just tämä ajatus tästä, että se itsetuntemus ja itseluottamus, niin kyllähän siihen valtavasti vaikuttaa myöskin se, että keiden ihmisten seurassa me ollaan, että ollaanko me niiden, onko meillä ympärillä ihmisiä, jotka auttaa ja tukee meitä ja tavallaan jotka ei nolaa ja häpäse meitä silloin, kun me ollaan heikoimmilla ja haavoittuvimmilla, versus sitten, että eikö meillä ole sellaisia ihmisiä ympärillä, niin sillä on valtava iso korrelaatio tavallaan ikään kuin niillä yhteyksillä, mitä meillä on muihin ihmisiin. Niinpä, jep. Mun mielestä tuosta hyvä esimerkki on myös, niin kuin, koska ihmisillä fyysinen kipu on konkreettisempi asia, niin fyysinen kipu, että miten paljon siihenkin vaikuttaa se, että onko sulla toinen ihminen siinä, kelle sä voit olla sillä, että aumua sattuu versus ei ole, niin miten se ylläpitää sitä kipua, fyysistäkin kipua, niin saatikaa sitten henkistäkin kipua. Ja noistahan on tehty tutkimuksiakin, eikö niin ihan niin kuin pariskunnilta, että annetaan, tuotetaan kipua ja sitten sulle ei ole sitä jotain toista merkittävää henkilöä siinä, joka pitää vaikka kädestä, tai sitten toisilla on se joku significant other, se merkittävä, joka pitää siinä kädestä, niin se kipu fyysisesti ei tunnu, niin ne on mielenkiintoisia tutkimuksia. Niin on. Ja tuosta myös tulee toisaalta mieleen se, että
mitä sanoit just siitä, niin kuin, miten vague, epämääräinen toi itsetunto voi olla, niin tulee myös, mulla itsellä tulee monesti sellainen avottomuuden kokemus joskus vaikka asiakkaiden kanssa siinä, että kun se liittyy mun mielestä aika usein, niin kuin sanoit, että se liittyy aika paljon lapsuuden kokemuksiin, vähän niin kuin miten sua on katsottu pienenä, mutta myös jotenkin siihen, tai mulla on sellainen olo, mä en tiedä pitää sitä paikkansa, mutta että miten ihmisellä on just nyt niitä ihmisiä, ketkä katsoo häntä, että tavallaan just, että miten ne niin kuin lähimmäiset ystävät tai puolisot tai ketä tahansa niin suhtautuu häneen, niin mun mielestä se on jotenkin niin erottamaton asia siitä itsetunnosta. On se, on se. On se ihan valtavan erottamaton. Ja sitten me kuitenkin tiedetään, että niissä lähi-ihmissuhteissa ja niissä ihmissuhteissa, jotka on meidän koko elämän niin kuin lapsuudesta ollut mukana, vaikka se oma niin kuin primääri perusperhe, vaikka missä on kasvanut tai näin, niin se, että sitten vaikka me ollaan niin kuin jokainen muututtu tässä elämän aikana, niin meidän voi olla silti hirveän vaikea palauttaa sitä suhdetta tavallaan tähän hetkeen, että mitä tässä tapahtuu, koska meillä aktivoituu ne kaiken maailman 50 vuoden takaiset asiat siellä, ja tavallaan tiettyä niin kuin itseluottamusta tai tietynlaista voi olla vaikea saada käyttöön sellaisten ihmisten kanssa, joiden kanssa meillä on se kauhean pitkä historia, versus sitten taas uusien ihmisten kanssa voi olla, niin kuin, että okei, nyt me lähdetään tästä hetkestä, ja meillä ei ole sitä kymmenien vuosien historiaa. Toi on tosi hyvä pointti. Ja musta tuntuu, että mulla on ainakin käynyt toi myös niin kuin myös töissä, työsuhteissa. Se, että tiiäks, niinku, niistä tuntuu, että joskus se itse tuntuu jotenkin tiiäks, niinku paranee. Toki mulla on niin vähän työelämää taustalla, että mä en tiedä, päteekö tämä vielä, kun on pidempään ollut. Miten mulla on käynyt. Joo, niin. Se niinku jotenkin paranee silleen, että eka oli jossain harjoittelussa, aivan silleen jotenkin se kokemus oli sellainen mieletön altavastaava. Sitten seuraavaksi meni niinku johonkin ekaan työpaikkaan. Sitten silleen oli edelleen sellainen niinku altavastaaja olo, mutta sitten tavallaan jo vähän niinku silleen saikin. Sitten se meni seuraavaan ja oli vähän niitä sellaista niinku tuntoa. Niin sitten se tavallaan niinku jotenkin myös mun mielestä se jotenkin kehittyy silleen, niin kuin varsinkin niissä hyppykohdissa, kun sä hyppäät johonkin toiseen. Koska sitten ne ihmiset myös muuttuu, ja ne ei ole ne samat ihmiset, kenen kanssa mä oon vaikka ollut siellä harjoittelussa, jossa mä oon ollut niin kuin jäykempi ja vähemmän niin kuin joustava ja ideoiva ja tehnyt, niin kuin, pystynyt ottaa jotenkin omaa osaamista käyttöön tai jotain. Niin sitten se on jotenkin tärkeää, että se ympäristö muuttuu, että saa niin kuin silleen. Eli tuossa sä sanoit kaksi asiaa, että miten mä saan omaa osaamistani käyttöön ja sitten, että ympäristö muuttuu. Että tavallaan just että ympäristöllä on itse asiassa tosi iso vaikutus. Ja toikin niin kuin tavallaan ne muiden ihmisten, että jos ajattelet, että sä oot ollut se harjoittelija, niin onhan se ihan selvää, että johonkin työyhteisöön. Niin kuin jos sä mietit nyt itse, että jos sun työyhteisöön tulee joku harjoittelija, niin totta kai se on niin kuin erilainen tilanne, koska henkilö on niin kuin tutustumassa työelämään. Hän niin kuin kyselee ja ihmettelee, että miten täällä, ai täällä on tämmöisiä palavereja, ai tänne kirjataan jotain. Niin kuin, että se on, niin sitten, että muuttaa se oma rooli niiden toisten ihmisten silmissä, niin kyllä me tiedetään, että se ei ole mitenkään helppo asia. Ja sen takia ihmisen on usein helpompi vaihtaa kontekstia, jos hän haluaa sit päästä jostakin roolista eroon. Niin. Eli nyt sä voit kertoa, että tapahtuuko sä sitten myöhemmin, kun sä vaihdat työyhteisön, niin onko siinä niinku sellaisia hyviä murroskohtia ottaa jotenkin sellainen itsestään lisää asioita, uusia ulottuvuuksia? No kyllä mä oon niinku huomannut, että kyllä mä oon ollut nyt valmistumisen jälkeen työelämässä 23 vuotta, niin kyllä musta jokainen vuosi tuntuu vähän erilaiselta. Että mä joka vuosi niinku tunnen, että okei, nyt mulla on tässä asiassa erilainen olo kuin mitä mulla oli niinku viime vuonna. Mutta mulla on jotenkin semmoinen fiilis, että kyllä se ei ole ihan turhaan, kun sanotaan esimerkiksi hakemuksissa, että odotetaan 2 vuoden työkokemusta tai 5 vuoden työkokemusta, tai sitten se muuttuu 10 ja 15. Ja sitten se, niin, että tavallaan, että kyllähän siinä ekas 5. vuodessa tapahtuu paljon semmoista just sitä itseluottamuksen rakentumista, että 5. vuodessa ja sä jo alat ymmärtää sitä, että miten se työelämä rakentuu. Mutta että mun mielestä enemmänkin, tai mä koen, että esimerkiksi tässä vaiheessa, missä mä olen, että mä täytän nyt vuoden päästä 50 tai ensi kesänä 50, niin nythän tämä alkaa olla tavallaan sitä, että miten sä taistelet sitä vastaan, että susta ei tule työelämässä sellainen tyyppi, että been there, done that, joo, no kyllähän mäkin 20 vuotta sitten, joo, mä muistan noita aikoja. Tiedätkö, semmoinen viisastelija, joka viisastelee jotain, miten asioita tehtiin 20 vuotta sitten, niin. Tai joka niinku suhtautuu siihen semmoiseen tuoreuteen ja kaikkeen silleen, että miten ne on jaksaa olla innostuneita. Että tavallaan siitä tulee eri tavalla taisteluun niinku kyynistymistä vastaan.
Koska sitten alkaa myöskin näkemään sitä, että mitkä asiat onkin sellaisia, mitkä muuttuu kauhean hitaasti, mitkä onkin sellaisia asioita, joiden kanssa ehkä vaan niitä vaan pitää sietää, ja ne nyt on tässä olemassa, että niitä ei kannata nyt, niistä ei kannata hirveästi ottaa hernettä enää, mutta ei niihin kannata yrittää hirveästi vaikuttaakaan. Että se tavallaan, ja silloin siinä tulee enemmän, niin kuin mä ainakin huomaan, että itse pitää käydä aika paljon reflektioa siitä, että kuka mä haluan olla niin kuin toisten ihmisten silmissä. Mm. Että mä en vaan niin kuin, että mä en nyt enää välttämättä kerää niitä natsoja samalla tavalla, mitä mä keräsin esimerkiksi ensimmäiset 15 vuotta. Mutta mä en muista enää, mikä se sun alkuperäinen kysymys oli, mutta että et kyllä se koko ajan niin kuin vaihtelee, että ei se mitenkään tasannu jotenkin itse luottamus johonkin tiettyyn kohtaan. Niinpä. Tai mulla ei se ainakaan. Niin. Se elää koko ajan. Ihan tosi hyvä pointti. Joo, elikkä, koska tuossa on myös se pointti sitten vaikka kaikille kuuntelijoille, että sitä ei kannata jäädä ehkä odottamaan, että se itseluottamus olisi jotenkin niin kuin tasainen, että sitä ei välttämättä tule. Ei, koska siinä on just se, että jos ajattelen nyt vaikka tätä esimerkkiä, että kauan sä oot ollut työelämässä niin kuin valmistumisen jälkeen? 2018, 2019, kohta 3 vuotta. Niin sä oot niin kuin siinä niin kuin just se, että jos ajattelet, että sä oot ollut 3 vuotta, hitsi sä teet nyt jo niin kuin podcasteja ja sä oot tietysti nyt jo teknologiaa just sillä, että mä rupesin tekemään näitä vasta kun mä olin ollut 15. Mähän voisin ajatella, että sä oot aivan niin kuin, ja miten toi on nyt jo niin kuin noin pitkälle. Ja niin kuin tietysti se tulee se vertailevuus. Mutta sitten, sitten se, että jos ajattelet, että sit kun alkaa lähenemään se, että sä siirryt pois työelämästä, niin sittenhän sitä rupeaa niinku miettimään sitä, että oliko tässä mun työelämässä mitään järkeä. Että eikö mä ollenkaan niinku fiksu juttuja. Että siinä mielessä toi on just niin hyvin, että se ei koskaan tasannu. Meidän ammatillisuus ei itse asiassa koskaan tasannu, jos me jotenkin tavoitellaan jotakin semmoista. Kun mä muistan silloin, kun mä rupesin niinku puhumaan tai valmentamaan, niin kuin silloin uran alussa, niin mä ajattelin, että voi vitsi, sit on tosi siistiä, kun mä ei enää jännitä esiintyminen. Mä ajattelin, että sitten niin sittenhän tämä työelämä on helppoa. Mutta sitten kun pääsi siitä jotenkin eteenpäin, niin sittenhän ne toimeksiannot muuttui vaikeammiksi. Mm. Eks niin? Että tuli aina lisää haasteita. Niinpä. Niin siinä mielessä se odotus, että jossakin vaiheessa mä niin kuin haltsaan kaiken ja kaikki on tosi tasasta, niin mä oon ainakin sen niin kuin lopettanut. Joo, siis toi on oikeasti hyvä. Ja nyt mun mielestä ollaan sellaisen asian äärellä, mistä mä haluaisin kuulla vielä lisää. Ja justiin toi on, sulla on mun mielestä niin kuin vielä henkilökohtainen konkreettinen esimerkki, toi esiintyminen, koska sä teet kuitenkin sitä niin paljon, ja sä niin kuin puhut, ja oot ikään kuin johdat tilanteet, ja oot silleen niin kuin, ja silti se ei ole niin kuin sellainen, missä koet olevas hirveän itse luottavainen, tai ainakin alun alkujaan. Tai se ei ole mulle jotenkin kompleksiton domeeni millään tavalla. Niin, joo. Niin tavallaan mitä sä niin kuin käytännössä oot suhtautunut siihen niin kuin eri tavalla. Mitä, mitä se on, että sä teet sitä silti? Mitä se niin kuin tarkoittaa, että kun tekee asiaa silti, vaikka se ei ole niin kuin kompleksiton niin, asia? Niin. Eikö se ole hyvä kysymys? Eikö se ole mielenkiintoista? Mä itse vaan mietin, että miksi sitä pitää tehdä jotakin sellaista, mikä niin. On, että miksi mä teen jotakin sellaista, mikä olisi mulle niin kuin helppoa? Että... No kyllähän mä yritin sitä silloin uran alkuvaiheessa ratkaista sillä, että mä sitten en esiintynyt, niin kuin en tehnyt ryhmävalmennuksia, silloinhan oli coaching rantautu Suomeen, eli tämä, että kahden kesken keskustellaan, niin sitten mä niin kuin iskin niin kuin onneni sen kortin varaa hyvin vahvasti. Ja se olikin mulle helppoa, siis tämmöinen kahden keskeinen niin kuin keskustelu. Mutta sitten mua pyydettiin televisio-ohjelmaa vuonna 2007, ja sehän oli psykologinen keskusteluohjelma, jossa mä keskustelin TV:ssä ihmisten kanssa. Mua ei jännittänyt ollenkaan niin kuin kameran edes. Muahan ei jännitä kameran edes keskustella millään tavalla, koska siinä ei ole niitä silmäpareja tässä. Eli mä oon yliherkkä, siis yliherkkä niin kuin vuorovaikutuksessa. Niin kun tässä ei ole nyt niitä ihmisiä, jotka ilmeilee ympärillä, niin mulle ei se jännitys ei aktivoidu. Mutta heti kun siinä on ihmisiä, jotka ilmeilee ja seuraa tätä, niin se mun jännitys aktivoituu, koska mä aistin niin vahvasti ne ihmisten tuntemukset, eli mun elimistö rupeaa niinku reagoimaan siihen valtavan paljon. Eli ekaksi strategia oli esiintymisen välttäminen. Ja se onnistukin tavallaan hetken. Mutta sitten kun tuli se TV-ohjelma, niin sittenhän mua ruvettiin pyytämään puhumaan. Niin kyllä se oli ihan siis... Muutama vuosi ihan siis semmoisen akuutin paniikin kanssa elämistä. Kyllä mä olin joka kerta ihan kauhuissa, niin kun mä menin niin kuin esiintymään. Mutta sitten se oli kuitenkin, jotenkin mä ajattelin, että no mut kun noi on nyt niin kuin pyytänyt, niin eihän mä nyt niin kuin voi kieltäytyäkään. Totta kai se oli niin kuin semmoista, että se sitten myöskin rohkasi mua, että,
että no jos ne pyytää, niin kai niillä on joku oma syy siihen, miksi ne pyytää, että en mä rupea sitten kyseenalaistamaan. Ja sitten mä yritin niin kuin vaan jotenkin mahdollisimman paljon niin kuin lähteä siitä, että mä yrittäisin olla oma itteni, että mä en vedä jotain showta tai että mä en niin kuin esitä semmoista, että mä tiedän kaikesta kaiken, koska jotenkin sillä tavalla madaltamalla sitä mun omaa statusta niin kuin alemmas, niin sillä tavalla mä jotenkin pääsin siihen, että mä niin kuin jotenkin puhun ihminen ihmiselle mieluummin kuin että joku asiantuntija, joka tietää kaikesta kaiken, niin se olisi ollut mulle kauhistuttavaa. Mutta sitten harjoittelemalla, miettimällä tosi tarkkaan sitä, että mistä mun kannattaa ja miten mä vahvistan sitä omaa turvallisuuden kokemusta niissä tilanteissa. Et kyllä sen kanssa on monenlaista kuule hengitysharjoituksista, kivien pitämiseen kädessä ja tietynlaiset kengät jalassa. Ja mulla on aina näitä rättejä, näitä turvarättejä. Mikäs se on? Tämä on nenäliina. Ah, joo. Et tavallaan, että tiedätkö, että joku, mistä mä pidän kiinni, tai että siis mulla on kaikenlaista, mitä mä oon. Ja mulla on sitten muodostunut oma tapani, että miten mä niin kuin onnistun ja miten mä saan itteni pysymään niin kuin rauhallisena. Sanoisitko se kaiken esiintymiskokemuksen jälkeen, että se on ollut sen arvosta? Kyllä. Kyllä mä sanon, että kyllä mä niin kuin sillä tavalla mä en tekisi oikeutta niille mahdollisuuksille, mitä mä oon saanut, jos mä sanoisin, että on ollut kauheata. Koska onhan mahdollisuudet ollut sillä tavalla ainutlaatuisia. Mä oon kauhean kiitollinen, että joku joskus näki mussa jotakin sellaista, että halusi tehdä yhteistyötä ja että asiat on poikinut niin kuin eteenpäin. Koska se on ollut niin kuin mieletöntä ilmaista psykoanalyysiä, siis ilmasta, josta mulle on maksettu. niin. Eli eks niin, koska sä pääset koko ajan tarkastelemaan itseäsi suhteessa toisiin ja koko ajan uudenlaisia ihmisiä, joihin sä pääset. Okei, näiden kanssa mulla on helppo olla, mutta näiden kanssa mulla on vaikea olla. Ja tässä mulla oli nyt turvallista ja tässä mulla oli päästä Joo. todella tutkimaan sitä omaa turvallisuus-turvattomuus-mekaniikkaa. Niin siis ihan todella huikeeta. Mä oon hirveän kiitollinen siitä ja edelleenkin koko ajan. Musta se on niin kuin hirveän kiinnostava tutkimusmatka. Aina kun mä menen uusia ihmisten kanssa. Tai vaikkapa tulin tänään tänne, niin kauhean kiinnostavaa, että mitäköhän tässä nyt syntyy. Niinpä. Ai itse kuin hyvä näkökulma toi ilmasta psykoanalyysiä, kun joutuu tapaan niin paljon ihmisiä ja silleen niin kuin tutkimaan omia reaktioita niiden kanssa. Onhan se ainutlaatuista. Joo, on todella. Mm. Joo. Mä haluaisin tähän jatkoksi vielä kysyä sen, että mitä ajatuksia sulla on siitä, kun mulla on siis tullut joskus tällainen asiakas, joka osasi hienosti sanoa näin, että mistä mä voin tunnistaa itsessäni sen, että mihin mä ajattelen, että mä en pysty, ja mihin mä en pysty. Mm. Joo. Niin tavallaan, niin sitten mä jäin miettimään sitä, mä oon siitä päivästä lähtien miettinyt sitä, en mä osannut sanoa sille mitään hienoa, mutta niin kuin silleen, että miten noi voi tunnistaa tavallaan, että koska on myös asioita, mihin ei oikeasti pysty, eikä välttämättä kannata käyttää edes energiaa. Ja sitten kun me ruvetaan miettimään, että mikä se asia on, mihin me varmuudella tiedetään, että me ei pystytä, niin se hyvä kysymys on se, että mistä me voitaisiin olla niin varmoja, että me ei siihen pystyttäisi, jos me laitettaisiin siihen kaikki se energia, mitä voidakseen pystyä siinä asiassa pitäisi laittaa. Esimerkiksi, pystynkö mä kirjoittaa kirjan, tai pystynkö mä sijoittamaan, tai pystynkö mä oppimaan uuden kielen, en voi tietää ennen kuin kokeilen. Niin jotenkin nopea vastaus tulee, että sitä ei oikein voikaan tietää ennen kuin kokeilee. Koska nyt jos vaikka ajatellaan, usein puhutaan vaikka tämmöisestä, että jos ihminen sanoo, että hän haluaisi olla miljonääri, pystyisit sä olemaan miljonääri. Niin kysymyshän on se, että useinhan ihmiset puhuu, että miljonääri olisi semmoinen ihminen, joka haluaa käyttää miljoona, mutta haluatko sä elää sitä elämää, jota miljonääri elää? Sitten kun me ruvetaan oikeasti purkamaan sitä, että no mitä se tarkoittaisi sitten, että mä ryhtyisin vaikkapa, tämä miljonääri on nyt siis tämmöinen kuvainnollinen, koska sitä käytetään, että minkälaista elämää se sitten olisi. Niin sitten kysymys tulee jo aika nopeasti siihen, että no haluaks mä itse asiassa sitä? Että niin se on mun mielestä niin kuin se kiinnostavampi, että kokeile ja mallinna sitä, että miten sellainen ihminen elää, joka tekee sitä asiaa. Ja sitten sen jälkeen kysyä, että haluatko. Jos vastaus on, että joo, haluan, niin sitten lähden miettimään, että mieti, mikä voisi olla se pienin askel, missä sä lähdet kokeilemaan sitä, että rakentaa pieniä onnistumisen kokemuksia. Mutta mä en kyllä oikein usko, että me voidaan koskaan
tietää varmasti, että me ei pystyttäisi varmasti johonkin asiaan. Joo, tuo on hyvä statementti, koska sitten tavallaan, ja just kannustus siihen, että sen pitää purkaa se asia johonkin kyllä. osa pieniin tavoitteisiin ja osa-alueisiin, mitä ihmiset, jotka niihin pystyy, niin tekee, tai just näin. Eikö niin osa tekemiseen, niin kuin tavallaan just niihin mikrotekemisiin, että mistä se joku kokonaisuus muodostuu? Niin, just näin, joo. Joo. Vaikkapa tämä podcastin tekeminen, niin pystyt sä tekemään podcastiin, niin tässä on niin monta osa-aluetta, mitä tässä pitää itse asiassa tehdä, jotta siitä tulee jollekin katseltava podcast, eikö niin? Niin tässäkin, niin sä teet osan itse, ja sitten itse asiassa sä oot löytänyt ihmisen, joka tekee osaa siitä. Että tavallaan liittoutuminen ja se oikea apu ja kumppanuus. Just, joo, just näin. Joo, toi on kyllä niin totta, toi on myös erittäin hyvä pointti, että kaikkea ei tarvitsisi kaikki osata itse. Kuinka paljon nykymaailmassa tarvii asioita osata itse? Ei niin kuin välttämättä ihan hirveästi tai ei edes kannata niin kuin yrittää. Tämä podcasti on sinänsä hyvä esimerkki, koska Henrik tekee mulle tai tekee meille videoa ja, ja ääntä, joka on hirveän oma, aivan valtava maailma. Aivan valtava maailma itsessään. Niin sitten tavallaan justiin toi, että miten kauan mulla menisi sitten että mä tekisin, niin opettelisin kaikki ja blablabla. Mutta sitten niin yhdessä voin tehdä näin ja muutenkin niin kuin kaikki tällainen niin kuin mikä tahansa elämässä. Että jotenkin, että pitäisi oppia vielä paremmin jotenkin niin kuin käyttämään toisten aivoja. Tai silleen, niin kuin, että oppisi vaan niin kuin kyselemään enemmän ja tyhmiä kysymyksiä ja tavallaan palveluksiakin. Tai niin, siis sellaisia, niin. ei nyt palveluksia, mutta sellaisia niin. juttuja, että saisi niin kuin jotenkin. Joo, mutta tuosta ehkä päästään myös siihen, niin, ja sitten ehkä pakko sanoa myös tähän podiin vielä sille, että esimerkkinä nyt, että tämä se voi olla se miljonääri esimerkkikin, mutta tavallaan se, että onhan ne asiat myös sellaisia, että vaikka itse, että mä oon lähtenyt silleen, että mä oon tehnyt yhden jakson silleen niin kuin pelkästään äänenä jonnekin Spotifyhin tai jotain, ja sitten niin kuin tavallaan, että se pikkuhiljaa karttuu, ja sitten niin kuin, ja niin kuin tavallaan tulee pikku elementtejä lisää, ja niin kuin tulee uusi mikkiteline, siihenkin meni kauan. Ne on tosi pieniä juttuja. Sitten tulee kaksi kameraa ja niin, sitten tulee valot tai jotain. Just näin, eikö niin? Se on kehityskaari. Niin, mutta jos ajattelee, että nyt joku sun tuttu tai joku, joka katsoo tätä, että hei, mun pitäisi pystyä tekemään nyt just ekalla kerralla toi, mitä sä teet nyt. Niin ei, todennäköisesti. Sitten siinä on niin monta osa-aluetta, että sulla se niin kuin sä et ryhdy siihen ennen kuin sä ajattelet, että sä ryhdyt vasta sitten, kun sulla on ne kaikki hallussa. Kun se itseluottamus niin kuin kasvaa just siitä, että sä rupeat tekemään sitä asiaa, joka rakentaa, että ai tässä on tämmöinen, no nyt mä osasin tämän, no sitten mikä on se seuraava asia. Että se on, niin kuin se on prosessi. Niinpä, justiin toi. Ja toi just toi onnistumisen kokemukset, mitä siinä kaipaa, eikä sitä, että yksi iso tavoite, jonka mä sitten niin kuin en onnistu siinä ja sitten niin kuin huono. Mutta miten sitten, jos puhutaan vähän itsetuntemuksesta, koska se kuitenkin liittyy selkeästi tähän myös, että on kuitenkin esimerkiksi hyvä niin kuin jotenkin, en mä tiedä, miten itsetuntemus liittyy, liittyykö se edes itseluottamukseen? Kyllä se sillä tavalla liittyy, että itseluottamushan on ensinnäkin semmoinen asia, että sitähän voi olla liikaa. Eli tavallaan, että jos itseluottamus menee käyrältä läpi, niin kuin jos ajateltaisiin summakäyrää, vaikka tämmöistä Gaussin käyrää, niin sitä voi olla liikaa, joka on sitten jo yli itseluottamusta, yliluottamusta ja arroganssia. Se ei enää korreloi onnistumisen kanssa. Mutta itse tuntemusta ei voi olla koskaan liikaa. Mä en voi koskaan tuntea itseäni liian hyvin. Ja se liittyy siinä mielessä siihen itseluottamukseen, että kun me tiedetään, että itseluottamusta parantaa kyky reflektoida itseä, omia kokemuksia, omia epäonnistumisia ja ennakoida asioita. Niin itse tuntemus antaa meille tavallaan sitä, että mä niin kuin käännän niin kuin sitä katsettani sisäänpäin ja olen kiinnostunut oman mieleni sisällöistä ja että mä alan ymmärtämään sitä omaa mekaniikkaani, millä tavalla vireystilat vaikuttaa esimerkiksi mun reaktiivisuuteen tai mun suoriutumiseen tai mun kykyyn omaksua asioita tai kykyyn säädellä mun tunteita, millä tavalla tietynlaiset ihmiset vaikuttaa minuun, mitä mus aktivoituu jossakin, tai millä tavalla esimerkiksi iso seura, niin kuin vaikka massatilaisuudet vaikuttaa mun energiaan, tai se, että jos mä oon kahden kesken, miten joku äänet vaikuttaa. Että mä alan vaan tuntea sitä
omaa herkkyyttäni tai ei-herkkyyttäni, mikä vie mun energiaa ja mikä taas energisoi mua. Ja näiden asioiden niin kuin ymmärtäminen on hirveän tärkeää, koska jos mä koko ajan toimin domeineilla ja tavoilla, jotka vie mun energiaa ja syö mun energiaa, niin silloin me tiedetään, että silloin meidän vireystila laskee, me ollaan tavallaan stressaantuneita, niin me ollaan hyvin erilaisia alivirittyneitä ja stressaantuneina, tai vaikkapa ylivirittyneinä, versus se, että jos me löydetään sitä optimaalisuutta, että mä alan ymmärtämään, että okei, nämä on semmoisia asioita, että nämä vie mun energiaa, mutta vastapainoksi mä teen sitten jotakin, mikä nostaa mun energiaa, ja sitten, että miten mun palautumismekanismi toimii, koska esimerkiksi meidän kyky palautua asioista on hyvin yksilöllinen. Toisen se niin kuin vireystilojen tai intensiivisyyden, emotionaalisen vaikka intensiivisyyden nousut on, niin kuin ne on loivia, ja sitten se palautuminen on myös loivaa. Toisille se on tämmöistä niin kuin piikkimäistä. Mm. No sehän tekee hyvin erilaista niin kuin lähes kaikesta. Et kuinka paljon sä voit ottaa rytmivaihtelut päivän aikana, tai kuinka vaikeita asioita sä voit ottaa putkeen. Jos se on kauhean loivaa, niin jos sulla on hirveästi rytmivaihteluita tai hirveän paljon tapaamisia päivässä, niin se on tosi kuormittavaa. Mutta jos se on tämmöistä piikkimäistä, niin et sä palaudut nopeasti, niin sähän voit vaihtaa rytmistä nopeasti toiseen ja myöskin ottaa erilaisia niin kuin tapaamisia vaikka aika paljonkin, koska sä palaudut aina niistä nopeasti. Onpa hyvä käsite, joo. Mm. En ole ajatellutkaan tuota tolleen vielä niin kuin tolla tavalla ihan noin niin kuin käytännön tasollakin, että tuota voi miettiä. Mm. Joo, toi on kyllä hyvä. Ja sitten tuosta voi myös toi, että siitä on niin jotenkin sellainen... Tuo oli hyvä niin kuin esimerkki, miten siitä on aito hyöty siihen omaan elämään, jos tajuaa tollaisen asian vaikkapa itsestään, että mitenkä palautuu. Niin ja silloin esimerkiksi ihan vaikka se, että miten sä suunnittelet sun päiviä, viikkoja ja vuosia. Mm. Eikö niin, että jotenkin, että se usein on se, että kun ihmiset sanoo, että mun pitäisi hallita paremmin mun aikaa, niin siinä on usein kysymys enemmänkin siitä, että mun pitäisi ymmärtää, että minkä verran mä voin tehdä yhden päivän aikana tai viikon aikana tai kestääks mun niin kuin systeemi sitä, että mä vaikka sitten viikonloppunakin on täynnä ohjelmaa, vai tarviiks mä vaikka viikossa yhden päivän, että mä en tee mitään, tai mitä. Ja nämä on kauhean yksilöllisiä. Me ei voida tehdä, niin kuin, että okei, kun sä teet noin, niin munkin pitäisi pystyä tohon vai? Se voi olla nimenomaan, että sä pystyt tohon, mutta mä en missään tapauksessa pystyisi niin kuin elämään noin. Niinpä, jep. Joo, ja tossa ehkä tullaan sitten myös siihen jotenkin hyväksyvyyden lähtökohtaan, että ei ole yhtä oikeaa tapaa. Mm. Ehkä voisi ajatella, että jotenkin ehkä meidän yhteiskunnassa, missä eletään, arvostaan sitä, että jos pystyy tehdä niin kuin monta asiaa putkeen ja palautuu nopeasti ja niin kuin olla aktiivinen ja liikkeessä versus se, että on niin kuin ikään kuin hitaampi, jotenkin rytminen, että sitä jotenkin arvostaa. Mut sit ainakin jotka osallistuu työelämään, niin. Nopeutta arvostetaan ja sitä semmoista korkeat suoritustasoa. Niin, mutta sitten mä oon myös nähnyt korkean suorituksen tason ihmisiä, jotka on silleen, niinku, ehkä luen itteni joskus tähän ryhmään myös, mutta tavallaan, että se on myös niinku noloa, että yksi mun ystävä esimerkiksi peittelee sen menoja aika usein, koska se tietää, että muut ei tajua sitä, miten paljon se niinku jaksaa olla niinku liikkeessä tai lähteä seuraavaan tilanteeseen edellisestä vaikka, ja vaikka on illalla tullut kotiin, on aamulla valmis lähteä ja silleen niin kuin tälleen, että sekin voi nolottaa, kaikki voi nolottaa. Niin, koska sille on hirveän helppo antaa tämmöisiä leimoja kuin työnarkomaani, ja se ei niin kuin, eikö niin, ja sekin on kauhean leimaavaa, koska joku nyt vaan oikeasti pystyy tekemään niin ja nauttii siitä ja voi voida hyvin. Just näin, joo. Ja toiselle se ei sopisi ollenkaan. Niin. Niin, nimenomaan. Ja sitten tavallaan se, että jos haluaa ajatella jotenkin, niin kuin, että mikä se tavoite kullakin nyt elämässä on, silleen tehdä jotenkin kivoja asioita tai saada asioita aikaan tai mikä tahansa, niin sitten jotenkin se oma tyyli on kuitenkin varmasti paras siihen tai ehkä kestävin. No kyllä se on, sen. Koska jos ajatellaan, että kyllä me pystytään niin kuin omaa tyyliämme vasta toimimaan lyhyitä aikoja, mutta jos me toimitaan pitkäkestoisesti, ja koko ajan niin kuin omaa sitä luontaisuuttamme vastaan, niin siitä muodostuu pitkäs juoksus kuormittavaa. Ja kuitenkin tämän elämän pitäisi jaksaa aika monta kymmentä vuotta parhaassa tapauksessa. Niinpä. Onko jotain muita sulla, mitä tulee mieleen tuosta? Tuo oli jotenkin hyvä toi, niin kuin, että kuinka palautuu ja kokee stressin. Onko jotain muita sellaisia, mistä sä ajattelet, että on erityisen hyvä jotenkin tuntea itsensä miltä osa-alueelta? No, mua kiinnostaa, jos mä ajattelen niin kuin itseäni, että mitä mä paljon tutkin, on ylipäätänsä, että mä opin
ymmärtämään mun hermoston toimintaa. Ja sehän, mehän eletään kiinnostavia aikoja, koska meillä tulee valtavan paljon tietoa siitä näistä kaikista vakuushermoista ja poluvakaalisista teorioista, ja me tavallaan niin kuin ymmärretään syvemmin sitä, että millä tavalla se niin kuin vaikuttaa oikeastaan kaikkeen. Mutta siihenhän ei ole sillä helppo päästä kiinni, jos sitä vaan yrittää niin kuin rationaalisesti tehdä, että se, että niin kuin tekee myöskin sitä kehollista itseymmärrystä tai sitä kehotietoisuutta, että ymmärtää, mitä mun kehossa tapahtuu, ettei vaan niin kuin pyöri siellä rationaalisesti jotenkin älyllistä asioita, niin kyllä mä ajattelen, että se on niin kuin iso avain siihen itse tuntemukseen. Joo, tosi hyvä toikin. Pitäisikö meidän siirtyä puhumaan myös vähän keskustelusta? Mä voin näyttää YouTubessa katselijoille. Ilona on siis, tai siis sinä olet, aina välillä, että kenelle tässä puhuta, mutta siis kirjoittanut tässä teoksen. Oliko tämä tänä vuonna vai? Eikö se oli viime syksynä 2020? Joo. Keskustelun voima. Ja tässä on paljon, mä oon ehtinyt alkua tästä kuunnella ja nyt pystyn sitten lukeekin, niin läpi, ja mun mielestä siinä oli niinku joku yksittäinen hyvä pointti se, niinku, että keskustelu, että se on jopa niinku kansalaistaidoksi voi mieltää tällä hetkellä. Haluatko kertoa, mitä sä tällä tarkoitat, ja sitten toisaalta, että mikä siitä hyvästä keskustelijasta tai hyvistä keskustelutaidoista tekee niin tärkeitä? No jos me ajatellaan sitä, että tosi monet meidän asiat tai asiat, joita me edistetään meidän elämän aikana, niin tapahtuu keskustelujen varassa, on ne sitten työelämässä tai yksityiselämän puolella. Ja me tavallaan niin kun jatkuvasti joudutaan ja saadaan sopia ihmisten kanssa erilaisista asioista, meillä on erilaisia kohtaamisia, niin jos meidän tavallaan niin kun kyky ymmärtää, mitä kohtaamisessa ja keskustelussa tapahtuu, on vaillinainen, niin silloin meillä on paljon sitä, että me ei ymmärretä, että miksi tässä taas kävi näin, ja miksi toi taas oli noin, ja miksi toi, ja tämäkään asia ei edennyt, ja eihän tässä tähän pysty vaikuttamaan. Me ollaan tavallaan semmoisissa selitysmalleissa, jossa me niinku jäädään ikään kuin, jätetään itsemme semmoiseen niinku sumuun, mutta kun me aletaan kiinnostua siitä, että mitä niinku kohtaamisessa tai keskustelussa oikeasti tapahtuu, ja miten mä pystyn omalta puoleltani vaikuttamaan siihen yhteyden kokemukseen, siihen, että se keskustelu, jota me käydään, on se sitten joku 3 minuutin kohtaaminen tai on se sitten joku pitkä tavoitteellinen erityiskeskustelu, niin että tavallaan, että mihin elementteihin huomion kiinnittäminen tuo laatua siihen kohtaamiseen ja siihen keskusteluun, että oli se sitten, että meidän pitäisi pystyä synnyttämään joku päätös tai tehdä joku suunnitelma tai saada jotakin ymmärrystä, tai esimerkiksi niissä läheisissä ihmissuhteissa saada sitä yhteyden kokemusta, koska meillä kaikilla on niin fundamentaalinen se tarve tulla nähdyksi, kuulluksi ja arvostetuksi, niin että toimitaanko me, pystytäänkö me itse vaikuttamaan siihen, että tämä olisi niin kuin ylipäätänsä mahdollista omalta puolelta. On hirveän helppo tavallaan meidän ihmisten aina niin kuin katsoa muita ja nähdä, että no kun se oli niin idiootti, ja no kun se oli niin kiireinen, ja no kun se oli niin kuin eihän jäsentymätön, ja se oli niin jotain, kun sitten niin kuin nähdä se, että mitä mä itse tein. Niin, ja sitten kun mä oon omassa työssäni niin kun nähnyt sen, että sillä hyvällä laadukkaalla keskustelulla on aivan valtava voima. Mm. Sillä voidaan saada ymmärrystä asioihin, pystytään edistämään asioita, päästä yhteisymmärrykseen tai sietää tilanteita, joissa me ollaan jopa eri mieltä, mutta silti ei anneta sen halvaannuttaa tai konfliktoida. Sen takia se on niin tärkeää. Voitko sanoa, toi oli mun mielestä hyvin sanottu, että helpompi kiinnittää huomioon. Mä huomaan itse ainakin, että usein kiinnittää toisten huonoihin keskustelutaitoihin huomiota silloin, kun itse kokee olevansa jotenkin epäonnistunut. Niin. Lähtee niin kuin syyttämään, mutta että tavallaan että tärkeää on kiinnittää, että millainen mä oon keskustelijana, niin siihen huomiota. Mutta sä sanoit noi elementit, niin haluatko sä kertoa, että kun sä sanoit, että hyvä havainnoida, että mihin keskustelun elementtiin on hyvä kiinnittää huomioon, niin millaisiin elementteihin sen keskustelun? No tuossa kirjassahan mä tuon sen OK5-mallin, eli onnistuneen keskustelun 5 elementtiä, ja, jotka on virittäminen, miten mä virittäydyn keskusteluun, minkä tasoisesti, laatuisesti mä kuuntelen, minkä laatusta se kuuntelu on, miten mä säilytän semmoista tutkivaa otetta siinä keskustelussa, oli se sitten
tosi tavoitteellinen tai ei-tavoitteellinen, ja sitten mikä on mun kyky niin kuin jäsentää tai auttaa itseäni tai toisia niin kuin jäsentämään sitä, että mitä tässä halutaan saada. Ja sitten toisaalta myös se, että miten me se päätetään, eli suljetaan, eli viritä, kuule, tutki, jäsenä, sulje. Ja ne ei ole mun keksimiä millään tavalla, mutta tavallaan niin kuin muistisääntöinä, kun sitä muistaa, että vähän niin kuin tenniksessäkin on ne 5 lyöntiä, mitä koko ajan käytetään. Niin vähän niin kuin, että keskustelussakin olisi ikään kuin 5 elementtiä. Ja sitten mä voin niin kuin pohtia, että okei, miten nämä nyt toteutu tässä keskustelussa. Joo, onpa hyvä. Niinpä. Miten, siis mua kiinnostaa tällainen vähän niin kuin näkökulma, että miten sä näet sitten jotenkin, mä oon puhunut useasti ehkä tässä podcastuun esiin jotenkin somekeskustelun, ja että miten sosiaalisessa mediassa keskustellaan, ja toisaalta niin kuin ylipäätään, se on kuitenkin iso alusta keskusteluille. Mm. Siitä voidaan tietenkin olla montaa mieltä, että kuinka tärkeä alusta se on niin kuin merkittävimmille keskusteluille ja näin poispäin. Päteekö noi samat siellä? Mm. Toi on muuten hyvä kysymys. No, okei, tota ei olekaan multa kysytty. Tämä on jännä kysymys. Kyllä mä ajattelen, että varmasti ainakin se, että minkä tasoisesti mä oikeasti kuuntelen ja kuulen, ja sitten toisaalta se, että miten mä säilytän tutkivaa otetta ja miten mä jäsennän. Ehkä sitten siellä se virittäytyminen ja sulkeminen ei sillä tavalla, että kun siellähän välttämättä keskustelut ei ala ja pääty, mutta ehkä se sitten taas, niin kuin, että kyllähän meidän taas kirjoittamisessa, kun somessakin asiat tapahtuu paljon kirjoittamisenkin kautta, niin kirjoittamisessahan meitä aina opetettiin, että mieti miten sä aloitat ja mieti miten sä päätät. Eks niin? Et siinä tullaan sitten enemmän niin kuin siihen viestintään, että miten mä muodostan sen oman viestini. Sitten, niin ne elementit tulee ehkä sitten siitä. Et tavallaan joo, että miksipä ei. Niinpä. Mutta en ole niinku itse miettinyt sitä niin paljon siihen kontekstiin. Niin, niinpä, joo. Mutta toi on hyvä, kun toi, mitä sanoit, että kuitenkin niinku toi keskustelu on niin läsnä meidän jokaisissa tilanteissa, tai noi kaikki elementit, että jotenkin siinä niinku ihmissuhteissa, töissä, läheisemmissä ihmissuhteissa, parisuhteissa, perhesuhteissa, kaikissa noi. Ja sitten kun me neuvotellaan vaikka ostetaan asuntoon, neuvotellaan lainoja tai meidän raha-asioita, jatka vaan. Niin, kyllä, silleen you name it tyyppisesti. Niin sitten jotenkin, mun mielestä on niin hauska, että se on niin samaan aikaan se on niin monimutkaista, vaikka se on kaikkialla koko ajan. Että itsestä ainakin tuntuu, että se on jotenkin niinku kauhean vaikeaa silleen kuunnella ensinnäkin. Siis sekin on monesti vaikeaa. Ja sitten jotenkin sen itsensä ilmaiseminen on tosi vaikeaa, mitä siinä vaaditaan myös niin välillä. Ja niinku, että siinä on hirveän monta elementtiä. Että sinänsä mä en ihmettele, että monet niinku neuvottelut päättyy myös huonosti ja muuta, koska on tosi niin paljon. Ja sitten sitä vaaditaan myös niinku molemmilta keskustelun osapuolilta sellaisia hyviä keskustelutaitoja, että se etenee, vai riittääkö se, että toisella on noin niinku hallussa. Niin ja sitten just toi mun mielestä niinku tosi tärkeää niinku korostaa sitä, että ne on vaikeita asioita. Ne missään tapauksessa on helppoja. Ja just se, että jos me ajatellaan, että no ei mun kannata yrittää, kun en mä osaa tätä tehdä ja toinen on niin hyvä, niin mä haluan niinku korostaa sitä, että mä en ottanut ketään semmoista ihmistä, joka olisi välttämättä niinku luontaisesti hyvä kaikissa noissa elementeissä. Joku voi olla jossakin elementissä kauhean hyvä, mutta sitten kun me ruvetaan laittamaan sitä kokonaisuuteen, niin se on seurausta siitä, että onko mä halunnut harjoitella sitä. Mutta mikä sun se toinen kysymys oli siinä, mitä sä kysyit tässä lopussa? Että vaaditaanko niinku sitä molemmilta osapuolilta? Niin se on niinku tavallaan, riippuu tietysti siitä, että millä tasolla halutaan keskustella, eikö niin? Koska meidän keskusteluthan on todella, jotkut on vaan arjen keskusteluita. Sitten jotkut on oikeasti semmoisia keskusteluja, että mikä on asymmetrinen. Tavallaan toinen on vaikka hierarkias yläpuolella, tai toinen on just vaikka psykologi tai terapeutti, ja toinen on ikään kuin siinä niin kuin kohteena tavalla tai toisella. Ne on hyvin erityyppisiä tilanteita. Versus sitten, että käydäänkö me jotakin niin kuin syvää, niin kuin älyllistä keskustelua jostakin niin kuin maailman tilasta ja tulevaisuudesta ja tehdään jotain niin kuin syvää tutkimusta ja käydään keskustelua, niin se riippuu ihan hirveästi taas siitä kontekstista, että mitä se niin kuin, vaatii. Mutta
että minkä tasoisia taitoja missäkin kontekstissa tarvitaan. Kaikissa kontekstissa ei tarvita jotain hardcore-taitoja, että ihan semmoiset perustaidot riittää. Sitten on niissä konteksteja, ajatellaan rauhanneuvottelua, niin sinne tarvitaan jo tosi hardcore-taitoja, jotta se on ylipäätänsä niiltä keskustelijoilta mahdollista käydä. Niinpä, joo. Miten sitten, jos mietitään, yhdistetään tämä keskusteleminen tuohon itsetuntoasiaan, miten itsetunto, tai sanotaan itseluottamus, vaikuttaa omaan keskusteluun, kykyyn niin kuin olla hyvä keskustelija? No se vaikuttaa siihen, että miten mä hetkessä saan itsestäni sen parhaan osaamisen käyttöön. Et just se, että niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että sit joskus voi olla, että jonkun toisen ihmisen seurassa mä saan itsestäni paremmin ne mun resurssit käyttöön versus sit se, että jos mä tuun huonolla itseluottamuksella johonkin keskusteluun, niin sit se voi just olla se, että me ei päästä ikään kuin sille samalle tasolle, jolle mä jotenkin niin kuin alisuoriudun, tai sit mä tuun jotenkin liian, tiedätkö, ylitän ylisuoriutua, joka sit niin kuin vaikuttaa siihen, että siitä ei jää niin kuin hyvä fiilis siitä keskustelusta. Kyllä se vaikuttaa tosi paljon. Joo. Tunnistan henkilökohtaisesti erittäin hyvin tuon. Oikeasti musta tuntuu silleen, että jos mä en ole ollut keskusteluissa silleen, hyvällä luottamuksella, että toinen ihminen on jotenkin hyvä, tai, ja sitten mä tiedän jotain tästä asiasta ja muutenkin rento olo, niin siitä jää niinku puuttumaan niin paljon. Siitä itse asiasta, mistä edes tultiin keskustelemaan. Niin. Tai silleen, niin. Että se on kyllä rajua. Mutta sitten toisaalta, siinähän on se paradoksi vähän, mihin alussakin mentiin, että toisaalta sitten voiko tulla hyväksi keskustelijaksi ennen kuin hyppää siihen tilanteeseen, tai voiko siinä asiassa tulla hyväksi ennen kuin hyppää siihen tilanteeseen, että se on just näin. Sä tunnet olos aika kauheaksi, koska sä et pärjää siinä tai muuta. Se on just näin. Mä muistan, kun mä koska sitä rupeaa, niin kuin mä välillä, kun mullakin on, nyt mä oon kutsunut vieraiksi jotakin sellaisia, mulla on vaikka Esko Valtaoja tai mulla oli Kirsi Piha, jotka on mun silmissä semmosia niin kuin todella älykkäitä, jotka tietää niin kuin tosi paljon ja lukee ihan älyttömästi ja on niin kuin ihan, niin huomasin, että mua niin kuin aivan eri tavalla niin kuin jännitti se, että mut mä nyt oon vaan tämmönen, että mä en ole mikään, niin kuin, tiedätkö jotenkin, ja sit mä jouduin tosi paljon niin kuin puhumaan itselleni sitä, että Ilona, nyt se ei ole kilpailu, älykkyyskilpailu tai joku, vaan että et sä oot niin kuin nyt omassa roolissa tossa ja se toinen ihminen on siinä, mikä se on, ettei tuu se niin kuin vertaileva mieli, mutta totta kai kyllähän meidän pitää sillä tavalla niin kuin ymmärtää, että jos me kutsutaan vaikka joku johonkin keskusteluun, niin me voidaan ihan vaan olla sille, että sit mä oon siinä niin kuin epävarmana, että mä olisin keskustellut jonkun, tiedätkö, Kirsin kanssa sillä, että mä vaan koko ajan piipitän ja niin kuin soimaan itteeni siinä, vaan sit mun pitää kuitenkin olla se, että mä nyt kuitenkin haluan keskustella sun kanssa. Niinpä. Niin kuin saaksä kiinni, että hyppää niihin tilanteisiin, niin itsekin huomannut, että koska mun työperiaatteessa on koko ajan sitä, kun mä valmennan niin kuin johtajia ja huippusuoriutuja, niin mä periaatteessa kaikki mun asiakkaat on tavallaan jo siinä omassa asiassaan älykkäämpiä ja fiksumpia kuin minä, niin kuin yleensä niissä, mitä ne tekee. Ja ne on tosi älykkäitä, niin sit vaan sen, että mut mä en ole tässä nyt keskustelmassa sen takia, että me mittelöidään meidän älykkyyttä. Ihan sikakova juttu. Niinpä, kyllä. Siis toi on loistava esimerkki, toi podcast-esimerkki, koska niinku been there, done that, tyyppisesti silleen, että tulee se fiilis, että siitä pitää päästä ulos, ja hei, mikä se asia oli, mistä mä olin kiinnostunut Eks siihen, niin kuin näin, palataan, mistä toi tiesikään ja näin. Joo. Ja sekin jo, että mäkin katsoin, että ketä sulla on ollut täällä vieraan, niin sä oot kauhean rohkeasti lähtenyt kutsumaan. Ja mä ajattelin, että musta se on niin kuin makeeta, että sä oot kauhean rohkeasti, tiedät sä silleen niin kuin heti eka olisi jakso, olisi joku Pekka Sauri. Ja sitten niin kuin, aika hemmetin kovia tyyppejä niin kuin sillä lailla omassa genreessään. Niin se vaatii niin kuin rohkeutta, mutta just sit se, että et sit ajattele, miten kun sä muutaman vuoden päästä katot sitä, että vitsi, jes, onneksi mä niin kuin tein niin. Niinpä, joo. Ja justiin toi, tämä onkin itse asiassa hyvä aihe nyt kun tästä keskustelusta, kun me molemmat tehdään niin kuin vielä keskusteluohjelmaa, niin sitten niin kuin reflektoida just sitä, että itsekin olen kyllä niin kuin tärissyt monta kertaa tässä. Ja mun mielestä oli hyvä esimerkki. Ehkä mä voin sen jopa paljastaa tässä, koska mua jännitti, yksi jakso, mikä mua jännitti tosi paljon, oli toi, mä tein Matias, Kivikangas, Kivikoski, Kivakangas, joo. Niin. Ihan kauheeta, että mä unohdan hänen sukunimen, mutta kuitenkin niin
jakson. Mm. Ja hän on siis moraalipsykologian tutkija Helsingin yliopistolla ja sitten on tehnyt niinku tosi sellaista psykologian niinku perustutkimusta niinku emootioihin ja päätöksentekoon. Ja tosi tällaista, tiiäks, niinku kaikki psykologit tietää tästä tyyppistä ja syventynyt niihin ihan täysiä. Ja sitten hän tuli niinku mulle enemmän vielä siitä moraalisesta päätöksenteosta puhumaan. Mm. Ja mä itse kuulen sen ekan puoli tuntia, kun mä juttelin hänen kanssaan. Mä en tiedä, tunnistaako hän siitä mitään. Mutta mua jännitti niin, että osaanko mä sanoa kaikki sanat, niin kuin psykologit tässä osaisi keskustella ja sanoa kaikki niin? sanat. Niin. Ja se mun mielestä näkyy siinä keskustelussa, että se vikapuoli tuntia on paljon parempaa. Mä toivon, että ihmiset jaksaa kuunnella sinne asti, koska joo. siinä mä niin kuin tajusin, että okei, että toi on mun puolella, eikä niin kuin mua vastaan. Vaan joo. se niin kuin, se haluaa vaan niin kuin keskustella tästä aiheesta ja mitään pahaa ei tapahdu, jos mä sanoin niin. joku väärän termi väärällä tavalla. Joo. Niin sitten... Sitten se keskustelu vasta lähti virtaamaan. Mm, sitten se on näin. Mielestäni tosi hyvää. Toki hänen puoleltaan se oli mielestäni hyvä aluksikin, mutta mä pilasin sitä keskustelua. Mutta toi on ihan sä oot niin, niin ytimessä just jotenkin siitä, että mitä se paine ja jännittäminen, se, että jos mä en luota, niin mitä se tekee sille omalle suoriutumiselle, niin sehän tavallaan niin just jumittaa sitä. Ja sitten tohon oli hirveän hyvä, minkä mä opin silloin, kun mä tein Ylessä, niin mun ohjaaja sanoi aina, että Ilona, aina, muista aina, että jos vieras käyttää jotain sivistyssanaa, niin pyydä tarkentamaan se, koska pahinta on se, että jos kuulija tuntee itsensä tyhmäksi. No kun sepä. Niin nyt sitten tavallaan just tämä, että jos säkin ajattelet tässä, että okei, sä ehkä, että miten se ajattelee nyt, että hallitsetko sä ne kaikki termit, mutta tosiasia on se, että suurin osa sun kuulijoista ei hallitse niitä termejä, niin sitten kun mäkin olen kääntänyt sen niin, että mun ei tarvikaan itse asiassa osata niitä kaikkia termejä, mitä joku mun vieras hallitsee, koska mä voin sanoa, että hei, toi on nyt sä otit tuossa tärkeän termin, niin tulka taas kuulijoille, mitä toi tarkoittaa. Ja sitten mä pyydän häntä tulkkaamaan, eikö niin? Ja voi olla, että mä tiedän tasan tarkkaan, mitä se termi tarkoittaa, tai voi olla, että mä en tiedä, mutta tärkeintä on, että kuulija ymmärtää. Että me tavallaan tehtäisiin ymmärrettäväksi. Ja se on kuitenkin tosi, siitähän tulee vaikutelma, että vitsi, toi on fiksu toi ihminen, kun mä ymmärsin, mitä se puhuu. Eikä siitä, että nyt se tiesi kaikesta kaiken, mutta mä en ymmärtänyt yhtään mitään. Niinpä. Niin. Ja sitten oikeasti kuuntelee, että ei jaksa kuunnella, jos ne ei tajuu. Niin no kuka haluaa tuntea itsensä minuuttitolkulla ja 10 minuuttitolkulla itsensä tyhmäksi? Niinpä. En mä ainakaan. Ei. Sitten mä vaihdan jo toiseen kanavaan, eikö niin? Aika äkkiä. Mutta hei, saanko mä vielä kysyä, että jossain keskusteluohjelmassa tai jossain muussa, miten sä ajattelet, että on hyvä tapa koupata sen, joko mitä sä oot itse kokenut tai miten sä oot muuten havainnut, että on hyvä tapa selviytyä, että joskus keskustelu on mennyt huonosti. Mitä sitten? Miten sitten selviää eteenpäin? Häpeämällä ja syömällä jotain hyvää ruokaa ja menemällä kävelylle ja kirjoittamalla päiväkirjaan, että olet ihan hyvä ihminen siitä huolimatta. Eli uskaltamalla vaan hävetä ja nolota niin. mutta ei niin kuin jäämällä siihen kiinni. Että... Ja sitten muistamalla se, että se ei ollut kenellekään mulle maailman keskipiste, että se oli ehkä sulle, mutta niin kuin suuri osa ihmisistä, jotka näki sen tai kuuli sen tai oli siinä tilanteessa, niin ei todellakaan niin kuin edes muista todennäköisesti sitä, mitä siinä tapahtui. Siis näin. Mm. Totta kai sitten on semmoisia niinku graaveja asioita, että keskustelu on niin huono, että se on konfliktoitunut jotakin, ja niinku, et eks niin, että se on jossakin tämmöisessä ihmissuhteessa, niin ne on tietysti semmoisia, missä sitä, jos se on ollut siis sillä tavalla huono, että yhteys on katkennut emotionaalisesti, niin sittenhän meillä on kuitenkin aina mahdollisuus korjata, pyytää anteeksi ja pahoitella ja yrittää ymmärtää, että mitä siinä tapahtuu. Niinpä, toki on muuten tärkeä. Mm. Hyvä, kun nostit muuten, joo, niinpä. Noinkin voi tapahtua. Mm. Siis meillä on tunti mennyt, mun mielestä meni ihan supernopeasti. Oli tosi kiva ihanaa. Keskustella. Samoin. Kiva kuulla. Ja ehkä mä voisin kuuntelijoille sen verran loppuun sanoa, että kannattaa kuunnella, ehkä lukea sun kirjaa keskusteluvoimaa ja sitten kuunnella sun podi, vai sanotko se podcast vai keskusteluohjelma vai mikä se on. Mm. Mutta Ilona Rauhalla löytyy ainakin YouTubesta. Onko jotain muuta, mitä sä haluaisit vielä mainostaa tai tuoda esiin lopuksi? No tossa oli kyllä hyvin sanottu ja siis kiittää kauheasti siitä, että sä pyysit mua vieraaksi ja jotenkin, koska tää jotenkin se, että kannattaa aina tarttua kutsuihin, niin kiitos, että sä kutsuit. Ihanaa, kun olit. Kiitos myös kuuntelijoille ja katselijoille YouTuben puolella. Laittakaa YouTubessa kommenttia tai Instagramissa mulle, Sinnu Sofia, jos tää jakso herätti ajatuksia. Varmasti Ilonallekin voi laittaa. Nähdään ensi viikolla, tai siis kuullaan ja nähdään. Moido!